Minä olen Kekkuli ja tämä on minun keittiöni. Tämä on Kekkulin keittiössä. Iltaa vaan kaikille. Tänään noin ohjelmassa kokkaamassa on pala bomba. Nyt. Pojat on lähdössä hakemaan ruokatarvikkeita. Tää on aika pien katto. Nyt tottuu, että ne tulee ihan saatanan lähelle ja sitten vasta. Pojat taisivat löytää jotain grilliin sopivaa. No niin. Tästähän se lähtee. Tämä lähtee aika hyvin. Ei mitään meitä. Ei niin. Koska pakkohan on käsillä repii ne se suuskaluutkin siltä helvettiin. No toi kyllä, toi on osoitus rohkeudesta mun mielestä. Niin siis se on vaan niinku mun mielestä toi, että miksi mä en viittis tehdä tota niin, niin se on vaan osoitus mun niinku semmoista heikkoudesta. Et en mä ajattele sille, että tässä on mitään erityisen väärää. Mitäs mä eikä kommentois? Ei mulla mitään kommentoitavaa. Silleen, että älä sitä, missä on lihaksista. Kato, jos siinä on jotain lihasta. Mitäs se pataa? Ei siinä oo oikein. Okei, mitä tästä näin? Tees tää nyt tos järkevi. Pieni, ei tää mahu puolta litraa. No ei sitä taita niin paljon. Mun pakkohan ton käyttää kokonaan, kun niitä liivatteitakin on niin paljon. Joo, sen bändiläistä koimaista. Liivaten lehdet on ollut likoomassa puoli tuntia kylmässä vedessä. Vesikin alkaa pikkuhiljaa kiehumaan, niin voidaan lisätä nää liivaten lehdet. Tossa kiehuu kohta pikkuhiljaa. Tänne näin.
pikkuhiljaa. Kaikki kerralla vaan. No voi, ne on liuennut sinne. Nestettä. Rodeo. Ei tarvi miettiä sitä, että miten pitkä tää pyrkii. No niin. Tässä nyt valmistettiin jälkiruoksi semmonen energiajuomahyytelö. Mitenköhän asiat sujuu? No nyt se on siellä. No niin. Tässä poltetaan nää loput höyhenet vittuu. Tää on ihan siis perusmeininki tälleen näin. Tää näyttää jotenkin vähän surulliselta. Ehkä. Miltä sinne? Katsotaan, siellä on sitten. Hyvin äkkiä. Sitten pitäis olla joku vesiastia, missä ne loput sitten revitään sille. Tulla veitsillä vähän sille. Lähtee tosi helposti. Ja mites? Tuollahan näyttää olevan ruohosipuleita. Nehän menee hyvin lokin kylkeen. Tää on vähän tämmöstä, että tää nyt ei voi pilkkoa, ei kerkeä tää se tulille tuohon. Tätä voi tunkea sinne sisälle sitten vaikka jos hovilla. Kesäkeittiö. Kesäkeittiö. Aika hyvä haju tulee. No, mietin valkosipuulia, öljyä, niin. Mausteita vähän. Tiskaan ei sinne mitään. Preparation. This is what you get. Mä olen jaloinen se vaan steppailu tuolla pitkin kapitin. Kyllä. Jussi Karpo. Lokkien laulua vanhoja. Lokki Larsiaan. Näin. Operationi. Ja sit tästä lähtee. Tänne. Kattokaa se. Näin. Ammattikokit tekee ruokaa näin. Murska murraa, paska kokki. Olisi vähän aikaa muhimassa. Nyt on kyllä vähän valmiina. Tässä on kaikki tehty alusta asti. Sitten saa sen. Nyt lähtemään oottelemassa palaa pommia. Tää pääruokalaji. Lokki Larsian alkaa olla siinä pisteessä, että sen voi pistää grilliin. Ai ai ai! Perkele! Meinas mennä pieleen. Se kestää jonkun aikaa. Meinas! Niin, mut ei menny. Käydäänpä katsomassa, onko hyytelöitynyt jo. Sehän onnistuu. Kyllä onnistu. Ekana luuli, että ei onnistu, mut kyllä onnistu.
Tehän arvii kun tarjoulu asti ja niin koitetaan, että irtoaks tää tästä. Siinä on ikään kuin sinut kävessä. Varovasti pitää katoa. Oi, aikamoista. Herkua. Plasmaa. Toinen englannissa tosi suosittua tommoset. Joka vasta. Sen kyllä näkee heti, että englannissa on. Tämä on tämmönen Strindberg kahvila annos. Ja hyvää tähän se maistuu. No, tämä on tällainen kofeiini- ja tauriinipitoinen välipala perheen pienimmillekin. Minä olen Kekkuli ja tämä on minun keittiöni. Nyt maistellaan, mitä täällä on saatu aikaiseksi. Maukasta on. Tuoksusta tulee mieleen vähän joku sen kuin ankka tai joku semmoinen. En minä tiedä. Lokki. Aika hyvä. Maukasta. Eikä nappaa se tän tuosen kuivin. Suolaa hittuu sen verran enemmän, niin about. Kyllä. Onnistunut.